world's gonna troll it, but baby we can control it. Stare it while I roll it, smoke it while I hold it. Tästä tulee hirmunen rölli. On mulla metsässä kölli. Ja sillä mä säikyttelen. Lapsia tietenkin. No niin. Täällä on heti tämmönen ronttimainen rontti. Kuka tänne on tehnyt tämmösen reijan? Onks joku creeper pasahtanut, lauennut tänne villagereiden päälle? Varmaan yhtä kiva jälki ollut. Eikä ollut kiva varmaan villagereillekään. Joo. Ai niin, se on se yksi paikka. Mennään vielä taistelemaan. Nyt mennään! Jumalauta, perkele, possu! Mitä helvettiä sä teet? Se possu voi juokse! Juokse, possu! Juokse! Perkele! Perkele! Sä purrunut tänä mulle pärjää! Noin! Oh! Pegasukselle löydettiin älyttömän huikee kamat! Mikä tää peli oikein on? Mikä tää päivitys on? Tää on ihan täydellinen. Pegasus on hienoja vaatteita. Horse suojia. Me ollaan rikkaita kohta, näin nopeasti. Tähän menee älyttömän hyvin. Sit vielä lähdetään kuule seikkailemaan ja etsi timanttia, niin katsotaan mitä sit seuraavaksi käy siinä. Löytää koko ajan timanttia varmaan. Veikkaan. Veikkaan kyllä. Mitäs se possu? Possu pois. Siellä on varmasti vielä joku zombi. Mä en tiedä missä kohta. Mennään hakemaan sen. Siellä! Aista vittu! Aista vittu! Oi, hyvä kun tuli tänne. Oho. Nyt löysi jackpotti. Tää on hieno paikka. Mennään, tulla tänne myöhemmin. Tai hetken, mä otan tää tästä näin nopeasti. Päästään saada vähän niinku... Vähän aeroneen. Oi, mä kerran vielä lääkin, jos mä pystyn. Mulla ei enää mitään valoa, mitä mä hakkaan puuta. Mennään Pegasuksen kanssa raidaamaan. Horse. Onks sun nälkä? Horse, tiedät sä mitä? Kaboom, bitch! Oh, look the bounce, bitch! I'm a bounce, I'm a bounce, I'm a bounce. Mennään kohta, horse. Nyt mä pääsen pois, ai niin tosta. Ja täydellinen. Horse aivan tyytyväinen. Ihan älyttömän tyytyväinen. Hän tykkää tosta. Toi on kiva toi kämppä tolle. Se ei tarvii mitään ihmeellisyyttä sinne, niin... Pistetään noin... Ui saakeli, mä säikähet, se tulee joku sieltä. Joku tulee, tietysti. Terve, haluut sä jotain? Ai, katoa! Häh? En mä sulle halua mitään. Joku katsotaan eka, mitä täällä myydään. Okei, sä oot tollasella päällä. Sulle mä tein duunii. Joo, sinä, just sinä. Otetaan nuoli. Koska mä oon tosi huono tekee nuolia ja siinä kestää ikuisuus oikeesti niitten kanssa pelleillä. Mut pitäis tehdä business tosta noin ja alkaa tappaa nyt pikku possuja. Ai muuten se vois laittaa lisääntymään niitä. No niin, katsotaas mitäs täällä on. No niin, tää pitäis laittaa toi Angel, toi crafting table tähän näin, mut kun mulla ei oo tarpeeksi mitään. Ja toi tosta nyt väliaikaisesti. Oh, kato, mulla on buketti, mä en sitä ennäkään. Okei, laitetaan nyt toi tohon vaikka nyt väliaikaisesti. Mene nyt sinne. Noin. Yes. Saadaan rakennettu full armorit ja kaikki hienot. Ai niin, mulle joo. Pegasus! Horse, lähetä. Ai saakeli. Nyt lähetään horseilemaan. Noin, tässä on hyvä paikka. No niin, älä horse mihinkään sitten lähe, ok? Älä lähe mihinkään. Kuulit sä, älä lähe. Mulla ei mitään, mä pysty pitää sua kiinni sitten. Okei, se hyvin pitää pysyä paikalla. Horse! Haista vittu! Mä antaa sen nyt seikkailla, ei se nyt varmaan kuole. Koska toi timanttinen puku oikeesti, jos mä sen menetän, niin voi juman kautta. Mä oikeesti tosi vihanen. Mä ajattelin tässä nyt sitten kerällä vähän noita... puita, niin pika kelaus. Ja
Oi. Horse. Tää on mun paras horse. Mä en saa ikiminettää tätä. Tää on mun horse. Ai saakeli, horse nyt. Rautu, horse! Haista vittu! Horse! Haista vittu! Mä en tiedä, missä te ootte kaikki oikeesti. Noin. Noin. Että toi veks. Kuole. Jes, päästiin nukkumaan. Oikeesti ihan älyttömän huikeeta. Itse mua sattuu tonne, no tää on ihan älyttömän kipeä. Te toteatte nää. Mut kuitenkin se on tosi kipeä, kun mä olin kaatunut skedellä tää longboardilla. Tuo oli ajanut ihan sairaan nopeesti. Kutta kuin best! Ei mitä hemmettiä. Ei. Perkele. Teit on liikaa. Ihan oikeesti. Selvä. Ton verran. Ja vielä yksi tohon jäi tosta. Noin, älyttömän hieno. Joten nyt mä sain sen. Ja nyt mä pystyn... toisella kädellä. No niin, jes, tää on hieno. Nyt pystyy lyödä samaan aikaan blokkaa kaikkia niinku tyyppejä, jotka tulee sen eteen. Mut joo, mä haluun tossa shieldin oikeesti nyt hittoon tohon noin. Tää on just kiva. 2 pikkiä samaan aikaan. Tää on just jees. Ota screenshotti tosta. Noin. Täydellistä. Ai ja katso mua vieressä silleen, mitä hömmyt jo. Nyt en mä haluu sitä shieldia nyt. Se on ärsyttävää tos silmää. Häiritseekö se just tossa asemaa silleen. Mä en näe mitään tosta puolet ruudusta näkee. No niin, nyt kun meillä on koko armori, sit tehdään noin kirves. Pistetään toi tonne. Noin. Pistetään vähän kamaa niinku tonne chestiin. Tällistä. En mä oikeesti tarvita tonne noin. Pistetään yksi tonne noin ja tossa voisi olla kaikki arvokkaat kamat. Arvotavara täällä näin. Bum bum. Bum! Noin. Tarvita noita. No niin, nyt saatiin toi tohon noin pistettyä. Ja sit sen jälkeen tehdään vielä yksi tai 2 pikakseen, niin kuin mä aina teen. Yleensä aina kun mä lähden jonnekin, mulla on yleensä aina 3 mukana. Koska ne ei tuu koskaan riittävästi toi tonne. Näet mä yleensä tarvii. Nää on niinku ne kamat, mitä mä yleensä tarvii. Mitä mulla on yleensä mukana. Sit se tietenkin se liha, koska mä en tuu pärjää muuten. Vittu, mä teinkö me tappaa pari biisei tyyppiä. Ne on ärsyttäviä, noin huutaa toi. Mene vähän seikkailee. Katsotaas mites täällä on. Terve possu. Oi vitsi, tuolla on hieno paikka. Mä en halua mennä nyt tunneleet etti. Noniin. Mitä hem? Siis tää on joo täynnä. Pikakelaus. Katsotaas mitäs täällä on. Tää tulee jo yö! Koska mäkin sua, jos säkin mua. Mennään äkkiä takas. Mitä hemmetti? Huvittava bugi, mikä on aina yleensä aika yleinen. Noni. Se oli lyhyt seikkailu. Hirveen ravinnon puute täällä äijällä, ei niinku mitään rajaa. Hitto. Eiku mulla olikin jo, katos. No niin, nyt ei pitäis ainakaan lopua vähän aikaa. No niin, nyt lähetään seikkailemaan. Okei, mennään takas sinne mistä tultiin. Hei, se on skeleton. Siellä. Ja pelle. Et sä muu asu. Tossa oli muuta äsken meri, mä tajusin vois hakea sieltä vähän ämpärillistä. Kus vettä. Tää on vettä. Järävestä. Noin. Back in the business. No niin, nyt menee takas tänne.
Katsotaan heti löytyy jotain kivaa. Mennään heti katsoa mitäs täällä löytyy. Pitää mennä nopea. Oh my god, peli, mitä sä teet? Äijä, täällä on kukkia, keskellä ei mitään. Oh my god! Taas näköjään pikakelaus. Ui saakeli! Oh my god! Mitä hemmetti, mä melkein putosin tonne. Come what are you doing? You try to kill me! Of course, my bro! Not funny at all. My friend. Katsotaan mitäs täällä. Täällä on ihan hirveesti aeroneet. Peli, please. Mä muistan, kun mä inhosin. Ui saakeli persereikä! Kuole! Älä nyt ujostele! Noin. Sama aikaan murista. Mäkin murisin sulle. Jos säkin muulle, niin mäkin sulle. Okei? Ei olla toisillemme kivaa, niin mäkään sulle. Oi, creeper! Herra jestas. Niitä on kaksi. Nää lisääntyy kuin torakat kolossa. Et te tiedätte, miten ne lisääntyy. Ihan sikanopeasti. Missä se hämähäkki on? Hämähäkki! Jos te ootte nähnyt sen Quest and Answer-video, niin se oli oikeesti läppäsi. Hämähäkki! Mä en muistan, että mä huusin sellaista. Oh my god! Mä se... Mulla on ihan hiljaa. Okei, nyt mennään tappaa toi pieni. Ui saakeli!